No niin, hyvää iltaa vaan ja tälleen. Joo, nyt on työsopimuskin sähköpostissa ja tää vähän tuuleksi, mutta ei voi mitta tilanteelle. Talvimyrskyhän. Tälleen. Mutta rupatellaan vähän aikaa teillekin ja siis ensimmäisestä palkasta lähtee pro-leikkurin korjaukseen. Suuri osa rahoista, niin ja tälleen. Siihen piti se tulposta ja öljyt ja se baijeri vielä. Pitää irrottaa se tässä joku päivä ja. Kyllä harras osassa kyselemässä, että heitä saattaa löytyä kuulemma samanlainen baijeri. Joo. Kävin yrittäjänä toisessa on. Viikonloppu sitten tekisi niitä hommia. Ja tälleen. Mutta palataan vitutti iä. Moikka ja hyvää yötä aikanaan.